No niin, tervetuloa varmaankin viimeiseen Out-aiheeseen videoon nyt Suomesta taas hetkeen. Tää on hyvä opettaa Coolheadin saamiakki Vadelma Sourin. Ja saunassa totta kai nautimme oman. Hän se enemmän saa Sourilta ja Vadelmalta, ei se saamiakki niinkään. Ehkä se maussi vähän, mutta ei. Kyllä lukeeko tässä jotain? Katsotaanpas. Joo, saamiakista tämä hyvä suhde Suomessa. No joo, ei oikein mitään mielenkiintoista. Paitsi että herkuista sanotaan. No ehkä se vähän saamiakki siinä maistuu. Ihan mielenkiintoinen, mutta en tiedä, onko se herkuinen. Myös ei liian hapan saureksi, joten siitä plussaa. 3-5 kepu.